Mulla on päällä 100-prosenttinen embermekko. Tämä mekko on todella kaunis kuosinen. Tässä on vihreätä ja sitten vähän niin kuin tuommoinen luonnonvaalea kautta vaalea beessi. Tämä vaalea sävy tässä. Tässä mekossa on ympyräkaulaukko, muutama nappi tuohon rinnan alapuolelle, täys pitkät hihat ja tuolla hihan suussa on myös pieni nappi. Tämä mekko on pikkasen slimmatumpi, pikkasen kapeampi tästä kainaloiden ja vyötärön kohdalta ja se levenee ihan aavistuksen tuonne alaspäin. Ja tässä on taskut, mikä on aina tosi kiva näissä mekoissa. Ja kuten huomaat, niin toi helma on takaa ihan aavistuksen pidempi kuin edestä. Ja sivuissa on halkiat. Elikkä tää on tämmönen tosi kepeä ja mä puin tähän nyt korkkarit. Mä ajattelin, että tällä voisi myös mennä vaikka vieraana ja juhlaan tai johonkin muihin juhliin, mitä nyt alkusyksystä tulee. Ja mä koitan tähän nyt vyötä, niin katsotaan miltä se vyö tässä näyttää. Mä valitsin tämmösen punotun vyön, tämmösen tekstiilisen punotun vyön. Ja tää vyön sävy on aika ihana tähän mekkoon. Ja tää on tämmönen luonnonvaalea vyö, mut sit kun se tuo tähän vihreeseen, niin se jotenkin niinku vähän rupeaa viertää. Mä laitan sen tohon vyötärön kapeampaan kohtaan, suht löysälle. Pikkasen menee sormet tonne väliin. Ja tässähän on aika pitkä tää pää, niin mä laitan sen tuolta alakautta ja linksautan sen kevyesti. Noin, niin se pysyy tossa hyvin. Mä vähän justeeraan näitä vekkejä tässä. Aina taakse tai eteen, ei sivulle. Ja sitten mä vähän laitan tähän ylös tätä pussimaisuutta, joka tuo siihen kivaa ja rentoa luukkia. Elikkä nyt kun siinä on vyö, niin huomasitte, että se mekko vähän lyhenee. Tosi kiva. Ja sitten jos haluaa tämmöisen pyöreän aukon V-aukoksi, niin sen voi hyvin kääntää. Ja jos vähän tosta prässäisi silitysraudalla, niin se pysyy vielä paremmin. Elikkä nyt se on ihan erinäköinen. Mä tykkään vyöstä, mutta mä tykkään myös, kun se vaan niinku roikkuu löysänä päällä. Mun mielestä siinä on myös silloin niinku ihana tämmönen henki. Ja just jos on laukku, jonka laittaa crossoverina, eli olan yli, näin, niin se laukku pikkasen sitoo sitä reilua kangasta siinä vartalon ympärillä.